Sieltä se Etelä-Suomen Rally Sprint mestaruussarjan kilpailussa ollut 6 kilpailua. Marttila talvella, Lempälässä helmikuussa, Sastamalassa helmikuussa lopussa ja Huppilassa toukokuussa. Sastamalassa viime kuussa ja tämän kuun lopulla nyt ollaan Tammisaaressa ja tulokset on tässä Jannella pikkuhiljaa selvillä. Lähdetään historiikesta. Se on siellä sarjasäännön ensimmäisenä mainittu. Niin, kolmanneksi historiikkikategoriassa on ajanut itsensä sarjassa Pentti Porko. Toiseksi historiikkategoriassa on Juha Korte. Ja voittajana historiikissa Sakari Nieminen. En tiedä, onko paikalla. Kolmanneksi naisten kategoriassa on Noora Kinnunen. Toiseksi naisten kategoriassa Kaisa Sistonen. Ei tainnut tänään olla. Onko ketään tuttuja? Oikea henkilö on tulossa, kun se oli voittaja myöskin tässä. Marjo Mansikkamäki. Seuraavaksi nuorten kategoria, kolmanneksi on ajanut itseensä tällä kaudella Iso Jaakkola Rasmus. Toiseksi on ajanut itseensä Topi Kankaanpää. Ja voittaja nuorten kategoriassa Vili Hyytiäinen. Seuraavaksi seniorit, kolmanneksi on itsensä ajanut Ari Yldeni. On se kova sälti. Toiseksi sarjassa ajoi itsensä Jukka Liplenneri. Ja aika selvällä pisteerolla voitti seniorikategorian Tarmo Ollila. Kuori pelaa. Tämä saa korjata tämänkin kisan jälkeen. Seuraavaksi 2VD. Siellä ajoi itsensä kolmoseksi Pasi Niini. Toiseksi Pentti Porko. Voittajana 2VD-kategoriassa Aleksi Savikko. Kyllä nyt on vaan. Viimeisenä kategoriana 4VD. Kolmanneksi Timo Kankaanpää. Toiseksi Tatu Soisalo.
Oliko sinä porttimies? Ja voittajana kuka muu kuin Tuukka Hallia. Isot onnittelut mestareille, ja tässähän meillä on yksi esimerkki, mitä voisi vähän kehittää tuleville vuosille, tämä sarjapalkintojen jako, että voisi olla ehkä pikkusen seremoniaalisempi. Mutta jäihän tänne jo muutama, ja iso kiitokset teille, ja toivottavasti nähdään ensi vuoden puolella samoissa merkeissä. Kiitoksia teille.